kuulkaa Huussin uusi aika. Antti, mitä tää kanavatuuletin tekee? Se luo tämmöisen alipaineen sinne kasettiin, ei tuu sitten hajuja. On kuiviketta. Tää kerää sitten nesteet, erottelee nesteet. Mitä on sitten siitä se jätekuivi? Aivan, tää tulee siis pönttöön. Kyllä. Eli se, missä mä seison nyt, on siis tavallaan itse asiassa tähän tulee pönttö. Ja sitten tällä alhaalla on tosiaan toi huolto. Tosi simppeli. Täällä on hyvät käyttöohjeet tällaista. Miten asentaa. Tässä on tosiaan tää kanavatuuletin ja liitetty pistotulpalla sähköön. Lisäksi pystyy sitten säätämään 3 eri voimakkuudelle.